niin näkis taskulan puolella. Mitä ennen tuli, kun mä olin tässä vaan taskulan mukaan? Näytä niin, jos sä vaikka sitä niin normaalisti. En varmaan mee! Kuuliks sä taas tai jotain? Mä tiedän muuten. No. Se kuulee, kun mä pistän taskulan mun päälle ja pois. Se kuulee sen klik äänen. Kuva toi miehen naapu. Kuulee sen klikkeäinen, koska se käveli tuolla, että mä sammutin sen taskulammuun, kun se oli tossa noin. Se oli tuli tohon noin. Sen se kuulee. Hyvä tietää. Joku sit tulee noin kova ääni. Se kuulee sen ihan varmaan. Tää ei oo hyvä paikka, tää ei oo hyvä paikka. Täällä sitten rupeaa niinku... Anteeks? Hei! Nyt auki sovi jossain. Noin. Kuulin näin. Hei! Hei! Miksi? Nyt opet. Vammaa. Nyt. Voin mennä saman kautta uudestaan. Anteeks. Kolme askelta ja sitten... Fuck. Miksi se jotain noin? Siis sun pitää katsoa... Pitää mun kaikkiin osua vai? Joo, kaikkiin pitää osua ja sä voit kulkea myös vaakasta. Tää, tää ei jää silti tänne. Niin mut... Niin, niin jäi. Kokeile aloittaa siitä. Miks se jäi siihen? Et sä käynyt siinä. Niin, mut miten se voi jäädä siitä, miksi se noisit jää noin? Kyllä ne jääkin. Ne on lukittu. Sä pääset tohon takaisin, mutta niihin sä et enää pääset takaisin. Se on complete fail. Aha, eli mä teen näin. Joo, sekin se on muu. Eli kaikki mun täytyy osua. Niin. Ja just sä voit kulkea myös näinpäin. Niinku, jos niitä kulmat osuu toisiin, niin sä voit siirtyä niihin silti. Et just aina kaikki ne, mitkä kiiltää, niin sä oot mennyt niihin. Sitten mä tiiin. Oho! Haa, nyt mä tiiin!